iltaa. Hyvää iltaa. Enää ei tarvitse hankkia itselleen kissaa, jos on mieltynyt kissan pissan hajuun. Uusi-seelantilainen tiedemies on keksinyt synteettisen eli keinotekoisen kissan pissan. Lisää tiedeuutisia. Suomalainen tiedemies on keksinyt, että nuori haluaa tehdä töitä. Vaikka yleisesti on luultu, että nuori haluaa vain maata pankolla ja syödä voisulaa. Just kun sä pääset tähän työhön sillä, että sun rupeaa tulee semmoinen rutiini, tai että sä totut tähän ja näin opit asioita täällä, niin silloin sä lopetat. Just kun sä olet selvinnyt siitä autotarran maksamisesta, niin sulle sanotaankin, että bensalitra maksaa enemmän kuin maitolitra. Bensan hinta on ollut sama kuin maidon litrahinta. Ja onko se sitä enää? Nyt sulla ei ole enää varaa juoda bensaa. Sitä paitsi autoilijat joutuvat ajamaan tosi hiljaa, kun pitää väistellä niitä tielle asetettuja vanerilahtia. Täti puhuu. Venäjällä on taas tapahtunut rikos. Eräänä yönä ruplan arvo romahti siinä määrin, että alettiin epäillä tihutyötä. Yksi ministeri erotettiin, keskuspankin johtaja haukuttiin, alkoholilla epäillään olevan osuutta asiaan. И мы настолько, глядя в глаза друг другу, так сказать, все искренне рассказали. Alkoholilla ei ole missään tapauksessa osuutta asiaan, sillä seuraavana yönä rupla vahvistui tosin liikaa. Sabotaasista epäillään valtionpankkia. Veli Venäläisen kauppavaltuuskunta on saapunut Suomeen näin EU-äänestyksen alusviikolla täysin normaalille vierailulle. Don Davidovin johtama delegaatio otettiin vastaan valtiovieraille kuuluvin juhlallisuuksin. Delegaatio tuli tekemään suomalaisille jälleen kerran tarjouksen, josta ei voi kieltäytyä. Pitää muistaa aina, että se pitää sisällään myös karvaita paloja. Se ei ole pelkkää sanahelinää. Setäkin puhuu. Setä oikein nyt puhuu. Niin. Setä puhuu. Kylläpä setä puhuukin. Mikäli Suomi päättää liittyä Euroopan unioniin, joudumme yksin hoitamaan EUn itärajan tullimuodollisuudet. Onneksi tullimies Seppo Räty on luvannut olla passissa ainakin seuraavat puoli vuotta. Sinä, joka olet edelleen EOS, ei osaa sanoa sinun valintaasi helpottamaan, tarjoamme EU Hot 8 listan. He ovat jo päätöksensä tehneet. Salla-Mari Nieminen kyllä. Kristiina Halkola ei. Ilkka Kanerva. Sulo Aittoniemi. Arja Saijomaa. Tapani Kansa. Renni Harlin. Gina Davis. Martti Vainio. Sari Essayah. Leni Tairisto. Kauppaneuvos Paukki. Volkswagen. Honda. Isto Hiltunen. Andy McCoy. Kari Salmelainen kyllä. Kaitsu ei. Haile happamiin, kymin mamman tappamiin. Haum. Iltalypsyn saamien tietojen mukaan kansalaiset epäilevät EU-vaalikalluppien olevan tekaistuja. Suurin syy on se, että kukaan ei tunne yhtäkään ihmistä, jolta olisi EU-kantaa tiedusteltu, saati että olisi joutunut vastaamaan kysymykseen itse. Niin, Mika. Onko sinulta kysytty kantaa EU-kalluppia varten? Ei. No, tunnetko sinä ketään, keneltä olisi tiedusteltu asiaa? En tunne. No, oletko sinä kuullut kenestäkään, jolta olisi kysytty? En ole kuullut. No niin, nyt siis näyttää vahvasti siltä, että EU-kallupit ovat todellakin tekaistuja. Nyt tulee ihan kohta, niin tulee Ollilta tulee pissa. Nyt tulee, ei kun se tuli jo. Iltalypsyn erikoistoimittaja Aimo Surakka, miten kansalaisten pitää äänestää EU-kysymyksessä? No siten, että kruksi pannaan vain siihen toiseen laatikkoon, eikä keskelle, vaikka tuntuisikin siltä, että ei tiedä. Kruksi vedetään noin 45 asteen kulmassa, yläkulmasta vastakkaiseen alakulmaan ja päinvastoin. On pysyttävä raamien sisällä. Pukki ei kelpaa.
Täällä Aimo Surakka, Säätytalo. Kiitos Aimo. EU-äänestyksissä ei myöskään saa käyttää kesto- tai kimpparukseja, harava-järjestelmää, lisänumeroita tai jokeria. Tuskin kansanäänestyksestä on toivottu, kun on jo päätettävä, kuka meistä olisi sopivin EU-komissaariksi. Pääministeri Ahon mielestä komissaarilta vaaditaan poliittista kokemusta ja hänen täytyy osata kieliä, eli hänen on oltava mies. Sanalla sanoen, Iltalypsyn ylivoimainen EU-komissaariehdokas on kauppa- ja teollisuusministeri Seppo Kääriäinen. Hän sai pisteitä 99 points. Eli 9. Avec plaisir, Moulin Rouge, Champs-Élysées ja tietenkin Eiffel-torni. Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Bordeaux Blanc ja tietenkin kalan kanssa. Entrecôte. Merci beaucoup. Quel dommage. Ja karamba. Hirmuisen hienosti meni. No, passi on. Ekut on. Liput on siellä jo. Joo. No, kravatti on aina suorassa, joo. Ups. Ja manikyyri on tehty. Housut on prässissä. Joo, kaikki on ihan kunnossa. Tällä on keskeinen vaikutus tietysti. Perkele. Mä miksikään komissaariksi olisi ruvennutkaan. Seuraavaksi. EU on ihan paska. Mä äänestän ei. Nyt on liikkumiset liikuttu, uhkaa liikuntaväki. Väkeä ei saa liikuttaa lainvastaisesti liikuntalain junatessa eduskunnassa paikallaan. Tässä asiassa näyttää, että liikuntaväki on varsin yksimielistä ja sen takia mun mielestä on parempi, että uutta liikuntalakia ei esitetä ollenkaan, jos liikuntaväki on sitä mieltä. Liikuntaväen on tässä vaiheessa aivan turha saada kiistaa keskenään siitä, että pitääkö sitä uudistaa vai ei. Jos liikuntaväki on sitä mieltä, että sitä ei uudisteta, niin mä näen, että vanhalla lailla tullaan varsin hyvin tämä siirtymävaihe toimeen. Niin, Claes Andersson, voisitteko te ystävällisesti ja rauhallisesti selvittää minulle, miten tätä sulkapallopeliä pelataan, kun te olette ollut mestari, Suomen mestari? Mä en ole Suomen mestari, mä olen hopeamitalilla ollut joskus ainoastaan nuoruudesta. Ainoastaan, joo, mutta pidän sitä kyllä hyvänä saavutuksena. Niin, tää on maila. Tää on tämmönen melkein ammattipelaajan maila. Tässä on 2 eri palloa. Tässä on kilpailupallo, joka on oikeista sulista tehty. Tää on sitten tämmönen enemmän kesäpallo, mikä on muovista. Ja sitten vaan pitää saada se pallo yli ton verkon viimeiseksi. Minkälaista luonnetta tämä sulkapallopeli vaatii? No, se vaatii kyllä semmoista peräänantamatonta luonnetta, että jaksaa, koska tämä on hirveän fyysisesti raskas peli. Ja sitten myöskin kilpailutilanteessa pitää olla semmoinen niin kuin tappajavaisto, että pystyy ratkaisemaan pallon. Mutta kestävyyttä, ketteryyttä, nopeutta, hyvä pallosilmä. Oh! No niin. Jos mä luovuttaisin. Kansalainen, sinä et saa luovuttaa. Isänmaan kohtalo on sinun kädessäsi. Jos nyt äänestät väärin, niin nähtäväksi jää, millä kielellä katsot Iltalypsyn ensi viikolla. Kaikesta huolimatta, hyvää illan jatkoa. Niin.
Lääkärinä ja varsinkin sisätauteihin erikoistuneena olen kiinnostunut Neuvostoliiton paksukassuolisyöpähoidosta. Matti Iäs, mies ja elokuvat. Tulossa Teemalla. Taloudellinen lama ja suurtyöttömyys. Väläytteitä kuukaudesta. Jos et pysy paikallaan, niin sun käy huono. Ihmisiä, jotka oli menettänyt kaiken ja ne oli absoluuttisen pettyneitä. Ja... Miksi juuri minä? Lamastalgia alkaen perjantai-iltana Teemalla. Se on niinku syöminen. Ei ole paljon vaihtoehtoja. Täytyy kaikki ympärillä soittaa. Toivon, että Kaustisella myöskin huomataan se, että siellä otetaan nuoria enemmän siihen toimintaan, mitä siellä nykyisellä on. Että se sukupolvenvaihdos tapahtuisi. Perjantai-iltana Teemalla. Kunniaton. Perjantai-iltana Teemalla. Teema tällä viikolla. BBC:n tuottama sarja valottaa terrorismin lähihistoriaa. Veitsenterällä sarjan uudet jaksot alkavat. Ja Teemalauantaissa 2 rakastavaista rajulla pakomatkalla. Yle Teema. Teemalauantaissa nuoret rakastavaiset pakomatkalla. And then there might be some key word. You know, for Nick it was Elvis and for Lula it was bubblegum. Villi sydän. Dokumentti ja elokuva lauantai-iltana Teemalla. You seem awful quiet. Don't you talk? Nyt nähdään uusintana viime Teemalauantain dokumentti Ihanaa leijonat ihanaa. Se kertoo työstä ja taistelusta, joka huipentui vuonna 1995 jääkiekon MM-kultaan ja kaikkien aikojen kultajuhlaan.